en soita yhtään buukkauspuhelua. Eikö se ollut provosoivasti sanottu, kun on kirjoittanut kirjan moderni kylmäsoitto, ja moni kysyykin sitä, että mitä helvettiä, että miksi sä et soita buukkauspuheluja, kun olet tuollaisen kirjankin kirjoittanut. Ja vastaan siihen, että kirjan titteli ei ole moderni buukkaus, vaan se on moderni kylmäsoitto. Mikä siinä on ero? Ero on siinä, että buukkauspuhelun tarkoitus on vain sopia tapaaminen. No, ehkä jopa sopia tapaaminen riippumatta siitä, että onko siitä hyötyä. Mitä yritysjohtajat kaikista eniten pelkää ja vihaa, kun tulee soittoon, on se, että tuhlaanko me tähän aikaan. Ja jos aloitat puhelun sanomalla esimerkiksi, että hei, soitan vain sopiakseni tapaamisen, niin valitettavasti silloin sä kerrot sen, että sä et arvosta sun omaa aikaa ja todennäköisesti et myöskään sen asiakkaan aikaa. Ja silloin sussa on äärimmäisen iso riski, että sä haaskaat jonkun aikaa. Mutta jos sä mieluummin sanot näin, että hei, että tämä on se hyöty, mitä mun palvelusta saa, tässä on pari sosiaalista todistetta siitä, että kuka muu on tästä hyötynyt, ja sitten sä kysyt ihan varmistavan kysymyksen siitä, että onko tämä hyöty ylipäänsä sulle relevantti. Jos tämä hyöty on sulle ylipäänsä relevantti, niin silloin meidän kannattaa keskustella lisää, ja silloin me puhutaan tästä jonkun aikaa, ja sitten jonkun ajan päästä niin sanotaan, että hei, perustuen tähän keskusteluun, niin sulla on hyvät edellytykset hyötyä tästä palvelusta, ja ehdotan, että käydään tämä läpi vaikka tiistaina kello 10.30. Ja tulet huomaamaan, että kun asioit näin, niin joskus kun keskustelette, niin ette edes kerkeä sanomaan tuota viimeistä lausetta, vaan asiakas sanoo sulle, että hei, meidän pitäisi varmaan sopia joku Teams, ja riittääkö tunti. Vertaa sitä siihen, kun kysyt siinä heti alussa, että haluan sopia tapaamisen ja ehdotat 15 minsaa ja asiakkaalla ei ole edes minuuttia aikaa. Kun esität asian oikein, niin sillä onkin tunti.